Do I have what it takes? Bam! Jos joku se ihmettelee, iPhonella kuvataan, koska muistikortti ja muistikorttiadapteri on hyvin samannäköisiä. Ja toisessa vehkeessä oli muistikortti, toisessa oli muistikorttiadapteri. Sama pää, kesät, talvet, mutta ei se estä mitään tekemistä podcastia. Ääni on sama kuin ennen, kuva on melkein yhtä hyvä, ellei parempi. Akko on 63%, niin Jenni voi yitsiä tuolta takaa, että koska tuo iPhone sammuu. Sitten kun ei näy kuvaa enää tuossa kamerassa, niin sitten... Anna meidän vartin verran vähän höpöttää sen aikaa. Joo. Sitten mä stoppaan sen siihen vaan. Kyllä se pitäisi kestää ainakin 45 minuuttia. Podcast, ei mene niin paljon asiaa. 140. En osaa sanoa mitään, mutta Jani Pernä. Entinen klassikki, nykyinen podari. Entinen classic bodybuilding, sit classic physique ja nyt bodybuilding. Eli classic pois ja fysiikka pois ja kehorakennustila pois. Minkälaista on dietata kehorakentajana versus dietata klassikkipuolella? Ei mitään eroa. Eikö ole mitään? Ei juurikaan. Eikö se helpompaa? Siis NP verrataanko niin kuin classic bodybuilding? Joo. Ja, onhan se nyt, ethän se pysty palautumaan. Siinä tulee jatkuvasti niin kuin sen palautumisen kanssa ongelma, että Se on aika huikea ero, kuinka paljon sä pystyt treenaamaan ja tekemään enemmän. Ja ootko sä nyt sitten tehnyt enemmän? No, olin. Olet? Ihan saatanasti enemmän. Miten sä oot tehnyt eri tavalla reelissä kuin klassikissa? Siinä sanotaan näin, että siinä piti koko ajan katsoa sitä just nimenomaan sitä palautumista. Joo. Aamuaerobisi piti välttää, koska se lihasmassa palaa aika herkästi. Nythän se ei palaa ihan niin herkästi. Ei palaakka, joo. Ja pystyy puskemaan ihan eri leveille. Onko sun treenisykli tiheempi nyt? Että no me vedettiin tuossa koko talvi, tai me aloittiin heti kisojen jälkeen, mä huilasin 2-3 viikkoa, niin jalat oli joka toinen treeni. Ja, muuten oli yläkroppapainotta. Sitten painettiin niinku tuohon toukokuuhun asti sitä. Okay. Et nyt on niinku kroppa kerran viikossa läpi ja vähän paikkona joitain lihaksi. Että ei tässä tietenkään dietillä ole mitään järkeä niin kuin sen enempää runno. Paljonko on painoeroa, kun aloitit dietin versus se, kun aloitit klassikidietin? No nyt mä painon 103. Ei mulla paino tullut pitkään aikana alas, se on joku 98-99. Joo. Miten se oli silloin klassikki, aloitit dietin? Se oli kans jotain 103, mutta kisapaino on ollut, mun korkein classic physique kisapaino on ollut 91,3, se oli tuo Oulussa. Ja nyt sulla on tarkoitus olla paljonko? 95-96. No ei siis merkittävä ero, mutta meinaatko sä... Ei siinä niinku vuodessa ihmeä tehdä, mutta tietysti... Mikä on eniten kasvanut? Mikä paikka? Selkä. Selkä. Paksuutta vai leveyttä? Molempi. Ja mitä oot tehnyt eri tavalla? En oikeastaan mitään. Samantyylisen treeni. Soutanut, kun huomista ei ole. Siis koitettu saada paksuutta, tehty paksuuntavia liikkeen, mutta se on silti kasvanut samaa tahtia leveyttä. Et selkä on semmoinen, mikä mulla ottaa vastaan hyvin. Selkähän pitäisi, jos tekee sitä paksuntavaa, niin sanottu paksuntavaa, niin sehän pitäisi huolehtia, että latsit ei tee työtä. Se on vaikeeta. Se on sikaa vaikeeta. Se on vaikeeta. Siis mä oon yrittänyt semmoista, että mun ärsyttää, kun latsi lähtee niin alhaalta. Mä en tykkää siitä yhtään. Niin mä oon yrittänyt eliminoida mahdollisimman tehokkaasti latsien aktivoinnin. Siis kaikissa ylätaljoja menen vähän nojaan taaksepäin, kun mä tiedän, että mä vedän enemmän edestä. Joo. Kaikki ei koettanut tehdä, en tee hirveästi mitään, en tee pulloverit ollenkaan, en tee ylätaljaa pystys ollenkaan, teen vaan soutuja. Niin. Ja silti ne latsit on kipeänä, vaikka mä yritän kaikkeni. Siis mulla on ihan, jos me tehdään vaikka reidin lähentäjiä, ja mä autan käsillä muutama toisto, ja sen mä oon latsit pumpis. Se on, että se niinku aktivoituu sillä lailla. Joo, ja se on genetiikkaa. Mutta ootko huomannut, että se paksuus on helvetin kiven takana? Siis se on vaikea tehdä. Niin, se että leveyttä saa kukaan vaan, mutta eipä paksuutta. Ei, koska siellä on kuutioita, siellä on tilavuutta. Joo. Niin. Mä oon sitä sanonut, mutta tietenkin ihan, mitä tässä nyt tehtiin? Viime vuonna kisasin, niin itse mä oon ihan tyytyväinen kehitykseen. Että kyllä se nyt katsoo, niin kun itse ottanut kuvia, niin kuin parempi fysiikka tulee kaiken puolin. Niin, ja me nähdään lavakuvista sitten siellä paksuuden kehitys. Se on se totuus. Niin, ja se on kuitenkin, kun sitä pitäisi soutaa, pitäisi, niin kuin selkeä pitäisi rankaista isolla painolla ja soutaa, mutta... Sitten tulee paikka kipeäksi. Tulee. Attuu joka paikka. Ja se rassaa hermostoa. Niin, se on vähän... Yllättävän niin kuin... Kulma soutuukin, mulla on 150 kilo plus. Niin onhan se niin kuin...
Se on raskasta. Se on helvetin niin, raskasta. Mutta kun se ei kasva, tiedätkö, jos ei siinä anna mekaanista kuormaa, ei. Se paksuus. Se on iso vahva lihasryhmä, niin sen takia se paksuus yleensä jää tulematta, kun se pitää tehdä. Kyllähän ylätaliha voi hinkata kuinka paljon vaan. Mm. Ei se nyt niin paljon pahaa, mutta teepä niitä soutuja kovaa. Alataljat, teetankosuorut, kulmasuorut, niin alkaa niin kuin sellainen, kun tulee häiti ikävä, kun pitäisi tehdä. Mulla on käytännössä mun koko selkätreeni on pelkästään niitä. Että aika vähän siellä on. Siellä voi olla joku tämmöinen viimeistely, hipsuttelu, mutta kyllä se muuten on sitä perus. Joo, se on. Mä oon löytänyt hyvän tuohon paksun tavalla, kun hammereita on toi. Onko sulla lourouta siellä? Ei, on. No semmoinen, jos säädä penkki, sen saa kyllä louroukse. No se pitää olla hammeri, se nimenomainen lourou. Joo, toi on tämmöinen itse hitsattu, mutta se on yllättävän hyvä. Niissä pääsee yhdellä kädellä, kun nousee seisomaan, niin vetää sillä että tuet siitä laitteessa ja vedät suoraan. Se avaa. Se näkyy, kun mä otin kerran videon, niin kun latsi aukeaa, kun taitsi lapa aukeaa kokonaan, tulee ylös ja se menee vaan tonne. Joo. Se on makea, kun niitä pystyy veivaan niitä kulmia, kun ei välttämättä istu eikä mene niin kuin vähän epäortodoksisesti menee niihin laitteisiin. Ja kyllä, siis näitä juttuja pitää oikeasti vähän funtsia. Ei se ole niin kuin, että sä revit vaan. Ei todellakaan. Kyllä se niin kuin sun pitää tietää, mitä sä teet. Ja sitten mä näin, sain hyvän idean itse, kun mä näin yhden painonnostajan kiinalaisen tekemään alataljaa näin kapealla kahvalla. Joo. Myötäotteella. Joo. Ja se heitti paidan pois. Joo. Ja se teki rinnan alaosaa, kapealla, näin. Joo. Jumalauta, se selkä supistui. Aivan älyttömän. Ja mä rupasin tekemään itsekin. Et tonne. Mm. Niin, otappa siitä tämmönen ote ja vedä tohon käden. Kato miten ne lavoille. Joo. Nämä menee oikein. Joo, kyynäpä ylös. Joo, nämä menee ihan suppuun. Joo. Mä otan seinäkin. Ja se ei jostain syystä satu niin paljon tehdä noihin kyynätarpeisiin. Joo. Kun se menee ylikulmaan. Joo. Niin sieltä kun löytää semmoisia kikkailuja, mitkä itselle sopii, niin selän paksujen nakuttaminen on vähän asteen helpompaa, mutta kyllä se silti työtä vaatii vuosikausia. Vaatii. Mä saan ainakin kulmasoudulla tosi paksun sulla aikanaan. Kulmasoutu on mullakin semmoinen. T-tanko ja perus. Ne on peruskulmasoututango. No, ja taas mennään tähän, että kun tehdään perusliikkeelle, niin lihas kasvaa. Se, ilman niitä ei kyllä oikeasti tehdä massaa. Niin, mutta mietin, kun pitäisi joka lihaksen löytää samanlainen raju monilevelliike tai raju maksaliike, niin siinä alkaa palautuminen olla aika tiukas. Kun kyykätään jaloille ja tehdään kulmasoutuja maveen selälle, punnerataan raakaa vinopenkkiä, penkkiä, niin siinä vaiheessa alkaa natu vähän olla, että mitäs perkelet tässä nyt oikein. Tämä on se ero. Niin, eikö ei sitä voi? Ei voi. Tai voi, mutta se ottaa huomattavasti pidemmän aikaa kehittyä, koska se ottaa sen 90 päivän kierron siihen. Joo. Koska jos sä taot sen selänkin kovaa, niin seuraava jalkareeni ei ole niin tehokas. Ei. Mä tein silloin CBB-aikana, niin tein tosi paljon kaksijakosta, mutta sä et siinäkään voi vetää sarjoa niin kuin ihan kuolemaasti. Koska se palautuminen aina hakkaa vasta. Kaksijakoinen on vittu. Push-pull legs on mun mielestä minimi, mitä niin kuin voi tehdä. No mä tein yläkroppa, alakroppa, joo. Mä laitan siihen saa paukuttaa paljon. Siinä 4 tunnin reeni. Oh, juu. Aika hurjaa. Mutta en mä tiedä, mä aina tykännyt treenaa. Nyt tää laji on mun niinku paras, kun mä treenaan oikein perkeleesti. Ja mä palaudunkin siitä. Joo, se on kiva. Se. Mites muuten lihakset? Olkapäät on näyttänyt poppaa vähän paremmin. Pyöräyttä, yleistä pyöräyttä tuommoista. Joo. Tuommoista niin kuin kolmiluotteista pyöräyttä, että tullut sitä, että etulkapääkin, niin joo. Näkee. Sä oot tullut punnelemaan. Tehty sä oot punneltanut? Joo. Ihan siis käsipainoa tasapenkkiin. Ihan siis pystyy ylöspäin. Joo. Mä huomannut sieltä sitä niin kuin koko miten sä punnerat sen? Ihan alhaalta vai otat sen? Ihan alhaalta ja sitten kyynepäät suoraan sivuun. Joo. 6-6 silloin nyt mun enkka oli, olisin mä tehnyt 8 vai 9. Tiedätkö sä lateraalisia ollenkaan? Aika vähän. Tiedätkö sä kuka kehorakentaja ei tee lateraalisia ollenkaan? Suomalainen. Mestari. Arto Vainio. Joo. Se vaan punnerta. Joo. Mutta se olisi mielenkiintoista Arton kanssa tehdä joskus videos, että sen punnerus periaate on erilainen. Joo. Se pyrkii kaikessa, menee sinne, joo, niin kuin sinne alle. Joo. Ja se vetää aivan överi failureen sarjat. Joo. Ja, hän on löytänyt omat keinot. No. Ja mä kans vakuutun siitä, että punnerukset on, jos pitäisi valita jompikummin, ehdottomasti punnerukset. Toki niiden sekoittaminen on järkevää, mutta koska, onko sä huomannut mitään kipuilua kierteissä, kun paljon punnerta? Jos mä tekisin tangolla, niin voi joo, mutta kun mä tein käsipainoa. Niin mä suosin itse, ja Bullikin on laittanut, mulla on tosi paljon käsipainoa. Niin, on säästynyt kaikki tämmöiset vaivat. Miten 6-6 sä teet, ihan hirveä puljaaminen niiden kanssa? Ei.
Onko siellä joku semmoinen vekoti, mistä sä nostettu? On, mun polvet. Kippi. No targetilla siis, tekniikka. Oli semmoinen satana kippi. Joo, mä oon nähnyt, siis joo. Onhan se... Se olisi helppo. Helppo. Mutta toisaalta sit, kun sä semmoisetkin murkulat itse nostat edes takaisin, niin kyllähän se niinku, sehän tuo semmoista yleisvoimaakin. Tuo se, mä en ikinä uskaltaisi. Joo. Koska mä pelkäisin tota, tämän kohdan ulkokierron. Joo, joo. Mä heitän ne sillä, että ne on valmiiksi suoraan ylhäällä, kädet suorana. Mä en edes aloita alhaalta sitä ponnerusta. Hyi saatte. Kyllä mun tuolla löytyy videossa, kun katsoo jo tuolta tuon Insta. Se näyttää pahaa, mutta kun sen on tehnyt niin monta kertaa, niin... No hallinnassa se täytyy olla. Siinä ei kyllä niinku, siinä kannata miettiä kaistu mitään muuta kuin, että ne kädet me yli. Joo. Se on kyllä... Otatko sä ylhäällä, koitte supistaa niitä mahdollisimman paljon? Joo, no joo. Mulla on täys pitkä liikerata. Joo. Olkapäähän ei oikein supistu muuta kuin vaan täällä. Mm. Tuolla. Meillä on aika hyvä se on hassu, että se niinku ei... Tuo M-klubilla on semmoinen pikkikipunerus. Joo. Sitä mä tykkään tehdä. Siis on niinku oikein, kun sä menet sinne oikein alle, joo. Niin kyllähän se, niinku siis, joo. Se oikein polttaa. Mitäs käpälät? Tässä sä oot nilveivon. Ojentaja näyttää tietillä niin hyvin tuosta jo edessä päin, joka on haastavaa saada ojentaja pomppaamaan etuasennossa näkyviin. Oh. Se ei ole helppo. Käsi lihan, siis ei mitään tavallaan ihmeellistä, pitkää lyhyttä sarjaa. Suoriltaan on hauskääntöä. Skotti, hauskääntöä. Ja failureja vai vajaata vai? Kaikki failureja. Kaikki failureja. Siinä kuulitte. Sä olet bullin valmennuksessa, niin ei no, ole muuta. Siitähän failureja. Niin siinä kuulitte. Ja se on ainut oikea tapa. Aina päätyy vasta. Aina päätyy vasta. Joo, ja jos miettii sitä kehon adaptaatiota, niin vähän niin kuin vähän pakko olisi vetää failureja. Ajaa se aina loppuun, niin, se on pakko siis tulla vahvemmin. Kaikki muu sinne alle, niin teekö tuntuu, että en mä ole niin kuin fuskannut. Niin, joo, tulee itsellekin semmoinen olo, että eihän tämä ole niin mikään reeni edes. No sitten jalat. Mm. Mitä kaikkea sä miettii? Smittikyykky ollaan nyt hinkattu paljon. Aluksi mulla oli polvien kanssa vähän ongelmia. Ihan, en mä itse asiassa tiedä, kun ne kipuilee herkästi. Onko se niinku patelan puolella vai? No kun en mä ikinä käynyt näyttää niitä, enkä mä uskon. Niin, mutta kipu käytännössä? No se on tosiaan niinku polvilumpion päältä. Täältä yläpuolelta? Joo. Joo. No patellaan tuntuu enemmän tossa. Joo, se on niinku tosta joo, lumpion yläpuolelta. Joo. Ja ne tulee sit niinku oikeesti niinku ihan saatanan kipeäksi. Niin, että kun esimerkiksi himassa nousee ja seisoo, niin sattuu. No kyllä, sanotaan se sama päivä, kun on jalat tehnyt, niin se päivä on ihan niinku, ei mitään ihmeellistä. Pakko varoa niitä. Onko se niinku semmoinen pistävä sormenpää, kun ne kipu siinä? Joo. Joo. Ja se on molemmissa. Joo, se on outo, se on outo, joo. Joo. Mutta se on, mä aika katsoin, kun mulla on kanssa niinku ihan sikapitkä sääri, teekö? Mulla varmaan tulee vaan niin paljon paineet siihen. Onko mä tekisin miten? Se vipu ja se kulma on semmoinen huono. Niin, tuolla ei vaan oikein voi. Ei se ole rakenteellista. Ja tietenkin se pitää kunnioittaa niitä kipuja. Että... Joo. Ja se on yksi päivä, kun se on. Joo, niinpä. Se on morjens. Mutta jos sä oot kattonut, niin mä teen kyllä, vaikka mullakin on niinku 150-160 smittikykyys, niin kyllä mä teen niinku niin varovasti. Siellä ei kyllä minä niinku pätkitä. Eikä ryskitä. No, mä vaan koska mä en niin kuin, mä tiedän, että se hajosi heti. Se hajosi heti jotain. Joo, se vaan... No vai ne vaan varota, kun, kun se... Tässä on aika moni. Palosen Pekka, Sihvonen, Kille. Joo, Sihvosella on paha kyllä. Ja se... Pekka veti kanssa patellan paskaksi. Joo, joo. Tota, se meni, ja se oli 260 hakis. Joo, kauhean. Se on siinä hakis, Kraftwerkin hakis. Se on paljon. Oh. Vai 230 vai 260? Oh. Ihan vitusti kuitenkin. Meillä on myös semmoinen Kraft... Eikö se on joku Power 80, mutta siis, se on ihan satana pistää. Että se, ketä pistää siihen 200, niin se on sikava. Oli se Pekan paino, koska mä muistan, kun mä tein Peterin kanssa 200 sitä Kraftwerkin hakkia. Se paino paljon, joo, kun siihen tulee kitkaa, kun siinä on väkipyörät. Joo. Se painaa sitä, että pistät kuormaa. Se ei ole enää, se, ei ole se paino, mitä se ei niin liuu tyhjänä siellä kauheasti. Joo, se on, niin, se, jos sä pistät 50 kiloa lisää, se on äkkiä 70 kiloa, mitä se oikeasti tulee. Joo. Ja 230 on nyt lähempänä 300, mitä se painaa käytännössä, niin joo. Pekka rosautti siinä sen paskaksi. Ja tota, mutta ne jalat, niin olet samassa veneessä kuin minä, ei ne helpolla kasva, niin... Ei, ei. Onko sä huomannut mitään sinne? Siis nyt on tullut, siis nyt kun ollaan vaan tahkot on hingattu, niin mä oon jopa saanut vähän ulkosyrjää, tiiäks? Ja mulla on aika niin kuin todellakin nämä tosi suorat. Joo. Niin, no, viikon päästä lauantaina näkyy ekan kerran. Mä menin sinne Hämeenlinnaan. Mikä siellä on? Siellä on toi NPC, se regional. Ai niin se on pakko käydä? Se on pakko käydä. Niin se on ihan sama, kun se kävisi ilman värejä reinaamatta.
No periaatteessa. Se on kyllä tyhmä systeemi. Se on ihan, siis muutenkin heinäkuun puolessa välissä, niin kuka nyt on superkunnossa vielä? Joo. Tai jos on, niin sitten ei ole syyskuussa enää paljon jäljellä. Toivottavasti siellä kuvaajia sen takia, että ei halua kukaan. Mä, siellä mulla tuli mailiinkin, tai niin kuin siellä on, että saa kisakuvat. Ei, kun ne pitäisi piilottaa. Ne piilottaa hevon helvetti. Ei, mä tiedän, millä tasolla säkin kilpailet. Sä et varmaan halua itsestäsi. En todellakaan. Niin. Takaposet on mulla niin pehmeä vielä kuin... Mulla on niinku selkää, perse, kaikki, ne on niinku ne viimeiset, kun kiristyy. Edestä on kaikki niinku ihan ok. Käännetään ympäri, niinku, että ei vittu. Ei. Niin ja kyllähän kuvissa voi olla vaikka offilla, jos on joku teemajuttu ja muuta. Se on eri juttu. Niin, mutta kun mennään lavalle, niin siellä pitäisi olla vain ainoastaan täydestä erässä. Niin kun, se on raaka. Joo, ne valokki vielä puskee sieltä, se näyttää entistä huonommalta. Mm. No, mutta sä menet sinne, niin ne jalathan nyt on semmoinen, saatana Iisaki, mikä kirkko se oli. Oliko Iisakin kirkko? Iisakin kirkko. Joo. Siis niitä on hangattu. Vittu, niin onko sama homma. Oi vittu, että kun se mä sain niillä pitkillä sarjoja kyykkyä. Joo. Siinä se, kyllä sun oli jalat oikeasti. Ne lähti kasvamaan, mutta kun se syö kaiken muu, kädet pieni, jalkasvu 3 senttiä kädet pieni. Joo. Se syö ihan... Se on helvetin vaikea pitää kaikkea, viedä kaikkea koko ajan eteenpäin. Ei sitä pystynyt, mutta mä mietinkin, että mulla on vähän visio ollut, että alkaisin vaan kyykkyä. Unohdan kaiken muun vähäksi. Mm. Vuoden verran vaan köykkäisin erilaisia systeemeitä, unohtaisin koko yläkroppaa. Kato, mitä käy. Kyllä mä sanon, että sitä pattia silti, koska se on sakeli, se on silti koko kropan liike. Niin no okei, ei se nyt käsi tuu kauheasti. Mutta... Ei, mutta silti. Mä veikkaan, että niin, kyllä se varmaan jonkun verran jäisi semmoista perusmassaa, kun jännittelee pelkästään. Joo. Mutta mietin kuitenkin, että se... Mutta mitä kaikkea sä oot tehnyt? Sä oot tehnyt kaiken näköisesti aloille. Jos se smittikykyä sanoisi 60 asti, niin sulla on se mekaninen kuormakissi. Joo. Kun mä oon tehty pitkään lyhyttä ja kaikkea sieltä. No, minkä sä oot huomannut toimii parhaiten? On vaikea sanoa, kun kasvaa niin vitu hitaasti. No, jos niin kuin mietitään, mistä mä saan parhaamman pumpin, niin onhan niin kuin respausosarjat. Joo. Että valita paino, millä mä saan 8-12. Ja hankata niin kauan, että on se 25 lähes. Niin, kyllä, niin kuin, kyllä siinä on oikeasti ihan hyvä kuorma. Ja se sarja on pitkä. En mä kato, sit kun se ensimmäinen pudotus tapahtuu, tai se respausen hengähdys, niin ei se ole, sen jälkeen mä saan 4. Niin onhan se pitkä sarja. Mutta kun sä teet ne kaikki kontrolloidusti, niin onhan se niinku hyvä pumppi ja lihas tuntuu. Joo, ja sieltä alhaalta lähtee sillä lailla kiihdyttämällä rauhassa. Niin joo. Ai vittu, kun se on make. Se sattuu. Se sattuu. Ja onko sä SST-treenannut yhtään jolloin? En. Älä teekään sit halua. Joo, mun kaikki haasteet kiinnostaa. Mulla no, siis, ei se kannata. Nyt täytyy sanoa, että en mä tiedä mikä, mulla niinku, mä en ole jalat jotenkin, päähän tulee niin kauhean paine, mulla on aika vähän finne, mutta teekö niinku nekin rupeaa vuotaa verta? Niin kauhean paine tulee pönttöön. Joo, se jos ei verenpaine nousisi kyykyssä, niin ihminen pyörtyisi. Mm. Se on ihan pakko. Joo. Se on ihan pakko nousta ja se on aika normaalia, että joo. Et ne verenpainet menee tappiin kyykyn aikana, se on ihmisellä tehty ihminen niin. Joo. Mutta joo, ne SST-sarjat jaloille on joku hakkikin, niin negatiivisia 6 sekuntisia, ja sitten heti perään positiivisia 6 sekuntisia. Joo. Ei siis se on kunnon kirjoitusta. Joo, se on käytännössä. Mutta sitä nyt ei voi tehdä yksin, siinä on pakko olla renkaveri. Ja joo, ja eikä siinä, ja mä en kyllä niitä itse tee enää ikinä mielelläni, niin ne on kyllä perseestä. Joo. Mä oon mieluummin kyykkään 20 sarjoja vapaata, kun teen niitä satan SST-sarjat. No yhtään helppoa. Mutta ei sekään mitään 20 kyykkyä, ei sekään mitään lasten. No ei se kiva ole, mutta siis se on kuitenkin... Se on enemmän semmoista niin kuin grindaamista, mutta se SST on vitun kidutusta. Joo. Se on yhtä tuskaa. Joo. Helvetin pitkä sarja vielä, kun sä teet se. Joo. Se on vaan niin kuin puhdasta semmoista saatana tuskaa. Niin se ei, mä en tykkää tehdä, kun ne ei jää aika mulla vastaan jalat niihin sillä lailla. Mm. Kyllä se vapaa kyykky on mulla ollut ainoa, mikä... Joo. Ja sen niin kuin näkee... Sivut päin, kun katsoakin niistä sun tekniikkaa, niin se nyt näkee, että se menee reitä. Ei siinä no, ole niin kuin kahta kysymystä. Se pitäisi mennä vielä paremmin. Että mä oon nyt koittanut niitä, eli mennään siinä alas ja käydään polvien päällä tällä. Joo. Mennään siinä alas ja polvi menee eteenpäin, käydään niin kuin pohkeen päällä. Joo, ja sitten tullaan sieltä ylös. Sitten ei kauheasti syvempään enää. Ei, mutta se tuntuu todella helvetin hyvältä reidessä. Joo. Mutta se ottaa yli 10 sarjoissa aika paljon alaselkeä, jos tekee pikku semmoisen. Joo, se väsyttää sitä pikkua. Joo, vähän, mutta mulla on tosi vahva alaselkeä kyllä, mutta silti mä huomaan sen. Mutta se tekniikka, jos sen pystyy tekemään, niin siinä on kyllä kyykkyyn semmoinen, että vittu se on. Siinä saa, niin kun sä meet, käyt sen, sä oot melkein pystyssä. Joo, et sä etukyykky ikinä ole innostunut. Mä tein 180 asti ykkösen ja kyllästyn sitten siihen sen takia, että kun se en pääse olympiaotteeseen. Niin joo, no se rajoittaa aika paljon. Joo, kun se on, sitten menee... Niin sä pidit tätä
Joo, ja sit menee liian iso energia etukyykyssä siihen tangon kontrolloimiseen. Ei pääse niinku keskittyä siihen jalkoihin. Mä joutuu koko ajan, ettei, sit kun se lipsaa tuon hauksen luun päälle, niin sattuu ihan saatanasta. Se pitää olla niin, että sulla on koko ajan ihan tuossa kurkussa tanko. Joo, ja tuntuu välillä, että pyörtyy. Tuntuu. Se painaa tuohon jo. Tuntuu. Mutta siis jos sitä pystyy tekemään, niin sehän on mitä parhaimpia etuleisiä liikkeitä. Se on aika kuulua. Jos mennään tekemään siis oikeasti kunnon sarjoja, ei se millään hinkkaamisella 60 kiloa mitään tee, mutta jos menet kunnon sarjoihin, koviin kaseihin, niin olympian nostajat, kun vetelee, niin se on kyllä, se on niin kaunista kuvaa ikinä. Se on hienon näköistä, kun katsoo, mähän olen suuri painonnostajien fani ja katon lähes viikoittain painonnostajien hyykkytekniikka sen takia, että se inspiroi mua kyykkään. Sitten kun ne näytetään vähän hidastettuna, tai muutenkin kaikki ne liikkeet, mitä ne tekee, niin sitten ne on kyllä hiottuja. Ne on täydellisiä ihmiskoneita siihen lajiin tehty, että ne on, ihmis pystyy, mutta kyllä se jalat on semmoinen, että nyt me nähdään lavakuvissa sitten, että poseraamalla pystyy jonkun verran vaikuttamaan siihen, miltä näyttää lavalla, mutta pystyy. Sullahan sivuasennus on ihan ok. Joo, sivuasennus, siinä niin kuin tavallaan ei pistä silmää, että se on ihan ok se balanssi. Joo. Siinä se ei tule. Ei. Sitten taas anatomisessa kaikista pahin, että tuplissakin pystyt ja levessäkin pystyt kikkoilemaan toisesta. Pystyy kikkoilemaan. Anatominen on vähän, se on kaikki rain. No se on kaikille. Se on kaikille. Niin. Se on kaikki reilua. Joo, se ei anna anteeksi, että siinä näkyy ne kapeat hartiat näkyy, jos on, ja sitten näkyy, jos on leveä vyötärö, se näkyy siinä, jos on huonot jalat, se näkyy siinä. Joo. Ja se ei ole selkää, se näkyy siinä. Ainoa kädet ei niin, ellei sulla on massiiviset isot kädet, niin sitten se näkyy. Positiivisesti. Joo, mutta muuten niin kädet on vähän pimenossa. Siinä ei kukaan huomaa sitä. Mutta just joku olkapäkki, niin joo, kyllä se hartialeveys. Hartialeveys on nimenomaan, niin kun Allu esimerkiksi katsoo, niin sen heikoin on tällä hetkellä anatominen edestä. Joo, joo. Ja se on, sulla se on hyvä, ja sitten jos sä pääset vähän niitä jalkoja siitä fiksaan, niin se on niin kuin siis ne on paremmat, paljon paremmat kuin viime vuonna. Joo. Mä oon kerrankin edes vähän teeksi tyytyväinen. Ja mutta työmäärä, mitä mä oon niihin tehnyt, niin on se silti niin kuin ei tää reilua. Ei tää koskaan reilu. Ei se on reilu, ja sitten vielä dietillä, kun se palaa se lihas, jos se palaa, se palaa sitä heikoimmasta. Joo. Et sitten se, että jos menee tekee vikaa ja lähtee höntylle, niin jalat palaa pois. Joo. Sitten sulla on ihan sama tilanne. Mä oon tehnyt nyt aamuaerobiset. No, mä oon aina, mä oon fillarannut tässä nyt 2 kesää. Joo. Niin nyt mä oon tehnyt sillä lailla, että mulla on niinku, että yli 110 syke, niin ei mennä. Että tavallaan tehdään se tasasykkeisenä. Fillarilla? Juh. Siis ihan tuolla. 45 minuuttia. Sä saat vetää 2 tuntia siellä. 45 minuuttia työ on. Missä sä vedät? Tuo mettässä. Auto, tuolla pyöräteillä ja autoteillä. Siis sehän on parasta. Mutta kun sä lähdet 5 aikaa aamuun, niin ei se mitään ihmistä. Minkälainen fillari sulla on siinä? Mulla on tommonen Feltin tommonen. Maantien fillari vai? Ei siinä aika kapeat renkaat. Eli semmoinen siis kunnon, niin kuin mitä ne. Joo. Mutta ei mitään käyrätankoja muuta. Mä ajattelin semmoisia, missä on vanteekki ummessa, että semmoinen hieno, tiedätkö? Joo, ei ruveta hifistelemään. Mutta se on kyllä kevyt pyörä, siis ihan laatupyörä. Ottaako se reisiin paljon blogeilta? Siis puutuuko siellä niin jalat? Pieni pumppi, niin kuin hyvä tavalla. Mutta ei palaa sillä lailla, että on ihan vitun väsynyt. Ei, kun se on just se, että nyt tänä vuonna mä oon tehnyt asiat fiksummin. Viime vuonna pyöräilin, niin kuin, että mulla olisi kiire jonnekin. Okei. Nyt mä oon niin polkenut, mä poltan rasvaa. Koska aika nopeasti sä saat sen sykkeen, se 110, ja se on aika helppo pitää. Mä oon valinnut semmoiset reitit, ei ole hirveästi ylä- ja alamäki. Niin mä en aio polttaa näitä jalkoja, mitä mä nyt oon saanut. Niin. Eikö se mitään sprintti-juttu ajatellut siihen, mitä hiittityylistä, että se on semmoista tykliä, että välillä menet mukamassa ylämäkeä. Ja polkee sen 30 sekuntia täysin ja sitten taas. Niin. Tosin sä menet sitten niin vitu lujaa. Siinä sä menet jo niin lujaa, että pitää oikeasti, niin pitää olla aika hyvä paikka, missä tekee sen. Niin joo, että ei se onnistu. Sä olet 30 sekuntia täysin, se menee äkkiä 200 metriä. Siinä joo, 300 metriä. Se on pitkä matka. Niin. Mutta siis mä tykkään, mä nautin. Siis se on niinku semmoinen, että saa hetken leikkiä niinku urheilijaa. No mitä sä teet sitten, jos tulee talvidietti? Ei tuu. SKL kisat on aina tuossa syksyllä. Niin. Mä ajattelin jo, että kato, meillä on parvekkeella, mutta on kuntopyörä, että osaa se sitten. Ai sä vedet siellä talvella. Jos on pakko. Joo. Niin joo. Jos on pakko. Whatever it takes. Mm. Joo, no, just niin. Toi on tylsää homma. Siis mä veikkaan, että se pyöräillä on. Mä en ole kertaakaan tehnyt tota. Mutta se pyöräillä on varmaan ihan sika mielekästä. Se on kiva. Siis niin. Oikeasti kuuntelet linnunlauluja ja tiiäks, niin kuin aurinko paistaa, nousee kivasti ja ei ole ihmisiä missään. Siis se on terapeuttista. Niin silloin aamulla sä menet 5 aikaa. Joo. Se on Jenni, joka on innostunut, se on myös yksi fillaroitsija nykyään. Onko sulla spandexit jo semmoista? Ei. Ei tunne. Huppari pääsee
Ihan, tiiäksä. Mä ajattelin, sulla olisi kypärät ne lasit. Ja... Joo, semmoinen vitu syöksy laskee kypärä. Joo. Ja sitten ne vitu verkkarit. Joo, ei vitu. Ei pysty. Et sä oot käynyt hakemaan XXL:stä koko setin. Vaikka mä oon innostunut siitä lajista, niin en niin paljon. Niin, että meillä on, anteeksi, miltä kunnon spandex-pyöräilee näyttää, että anna mulle kaikki releet, tulee koko setti. Tällainen satankilainen kehorakentaja, niin mä haluan ruveta kilpapyöräilemään tässä. No hienoa ne ratapyöräilette reidet. Niissä on massa. Joo, niillä on. Mutta ei oikein mitään muuta olekaan. Ei olekaan. Kaukan persee reidet ja pohkeet. Mutta siitäkin voi vähän päätellä, että jaloille varmaan tarvitsisi vähän paljon toistoja. Joo, kyllä. Että niin kuin ihan kovaa. Mä en tiedä niitä, mutta ne on kovia kyykkejä. Oh, mä kuulun, että ne on kyykkä isoja. Mä seuraan yhtä saksalaiset, mä en muista mikä se ei. Ettei niin se olisi myöstätin hirviö, se on hälyttömät. Se on varmasti just saksalainen. Joo, mutta sillä on joku häiriö. Siis vittu, se, mitkä niin, reineet. Niin, mutta ne olisi semmoista vaikka sitäkin vittu mitä tahansa. Joo, joo. Sillä on joku myöstätin häiriö siellä jaloissa, se on ihan vittu sairaat. Joo, ne on ihan sairaat. Ja järkeä. Sehän voitti jonkun kyykkykilpailu, missä oli voimannostaja, voimamies, kehorakentaja. Oliko se crossfittaja, painonnostaja ja sitten se pyöräilijä. Onko se on vahva ja kestävä? Joo, omalla painolla piti kyykkää 5 minuuttia, kuka sai niiden toistoja. Se oli 76 vaatisi 87 omalla painollaan. Niin mä innostuin siitä silloin. Joo. Mä tein omalla painolla 100 kiloa 5 minuuttia kyykkää. Mä sain 60. Ja jumalata, tiedätkö se, mitä siinä oli kaikista kauheita. Mun forkut oli niin krampissa. Joo. Mulla ei tehnyt mitään mieltä muuta kuin laskea kädet alas. Mä otin vaan 5. Mitä puristitko sä nipaasit tangosta vai mitä sä teit? Ei, kun se koko ajan se on kuitenkin venyttää. Niin. Okay, mä niin. Veivasin käsiä ees taas. Mä ajattelin, että miten vittu tässä voi olla yhdellä sormella, kahdella, kolmella. Kun ne oli ihan paineessa. Hyvä liikkuu se jo. Se oli kauheata se, mutta 60 mä sillä sain satasella sitten tehtyä 5 minuutissa. Ja ne on kyllä noin pitkät kyykkösarjat on kyllä, ne kouluttaa henkisesti aika paljon. Kun jos sä 15 kohdalla olet varma, että sä et saa 20. Joo. Sitten teet 20. Se on hienoa, että miten mä tein 5, vaikka mä olin varma, että mä en saa yhtäkään enää. Joo. Niin se tulee semmoinen hyvä niin kuin voiton tunne, niin mä tykkään sen takia palkita itseäni tuollain treenin kautta. Niin. Joo. Se on hauskaa. No mitäs nyt sitten tämä dietti muuten, kun sä aiot mennä sinne, niin onko poseeraukset muut vaihdettu, vaan mennään ihan samalla, koska jos massaa enemmän, niin poseeraukset on pakko vähän muuttua. On mun eri poseeraukset. Mulla tulee leveä selkä eri. Niin, sulla tulee, joo. Itse asiassa mun vahvimmat. Onko sä ikinä tehnyt niitä lavalla? Siis on. Mä tuolla viime vuonna olin siellä Oulussa kisamassa. Ja, edellisvuonna olin sitten siellä, oli se Chicago Open, oli siellä Lahdessa. Siellä mä olin ihan Jerossi ja Pikkala ja ketä siellä oli. Niin on se Koutajoen. Niin. Joo, se Koutajoen, joo. Että oon mä tässä päässyt vähän testailemaan. No, mitkä sun odotukset on SM-kilpailu? Mastersin kultaa ja... No jos mä mietin sijoituksia, niin siis paras paketti, mitä on koskaan tähän asti ollut. Okei. Okay. Ja sitähän kehorakennus on, että sä oot aina vaan parempi. No joo, se on vähän pakko olla, mutta mitäs, tuntuuko ikä yhtä? Naamas, mutta ei fysiikassa. Että sä et ole vielä tuntenut semmoista. Että tavallaan niin kuin, että se kroppa, mulla on aika niin kuin nuoren näköinen fysiikka vielä. Mä täytän 42, mutta naama nyt on mennyt pari vuotta sitten aika vitus. Mutta niin kuin tuntuuko sulla missään sitä semmoista, että aamuisin vähän kolottaa enemmän ja vähän siellä pikkasen alkaa tuntua. Että... Mulla on niin jäätävä palo, että ei. Tiedätkö, se ylittää sen vielä toistaiseksi. Mä huomasin joskus 4-5 jälkeen, että alkoi sillä lailla. Ei puhuta tämmöisistä. Nämä on surullisia puheenaiheja. Ei tarkoita sitä, että hyvin tässä menee. Joo. Mutta enemmän no, äijähän nyt on. Sä 50 just. Ensi vuonna. Niin. Joo, mutta siis sillä, että niin kuin enemmän piti ymmärtää, että jos sä kyykkäät kovaa, niin sun sattuu seuraavana päivänä enemmän. Mm. Mutta silti sä pystyt kyykkään kovaa. Mm. Mutta tulee se lieve ilmiö, että tulee. Se on vähän niin kuin kolottaa enemmän, niin kuin, että vittu, mä tein tietää, että on kyykännyt, kun aikaisemmin se oli sillä, että okei, pitäisi ylihuomenna uudestaan. No, jos vertaa 2-1 ja tätä vuotta, niin totta kai mulla vähän enemmän kolottaa. Mutta sä teet enemmän tietenkin. Mä teen enemmän, joo. Mä treenaan enemmän. Joo, se on se että muuten ei niinku palautumisella muuhun, mä en huomannut mitään. Joo. Ainoa vaan, joo, no, voi saattaa olla tuolla frisbee-heittelylläkin tekemistä, jos mä kyykkään ja vedin maasta samaan aikaan heitän vitun muovikiekkoa tuolla monta kertaa päivässä kiertoa kroppaa, niin ehkä siinäkin voi olla, että ehkä tässä ei kulota sen takia, että olisi ikää, vaan sen takia, että tekee niin vitusta selälle koko ajan. Mm. Mutta se on semmoista hyödyllistä kuitenkin sulle. Tulee paljon askelia ja kaikki, niin kun, jos miettii, että
Niin ja tota... Terveysliikuntana, mitä niin, kaikki on, harrastaa. Niin ja kun on ollut niin huono liikkuu luonnossa koko ikänsä. Joo. Ei tullut käytyä. Joo. Ei tullut käytyä. Se on jotenkin hölmöä. Vaikka niin, se on tuossa niin on, vieressä, niin ei vaan niin, niin kuin... Niin, se huomasi semmoista positiivista fiilistä siitä, että sä pyörit tuolla metsissä ja, mm. ja aurinko paistaa kavereiden kanssa, niin sen mm. sijaan, että vähän niin kuin mä ajattelin asiaa, niin että lähdetään kaljalle kavereiden kanssa mm. ideana. Joo. Lähdetään pelaamaan frisbee kanssa. Joo, kyllä. Semmoinen, niin kuin, se on vähän semmoinen puhelimet kiinni ja... Se on vähän niin kuin yhteisöllinen oh. semmoinen ja hauskaa tekemistä, mutta oh. sama sivutuote kehorakennusmielessä, niin kuluttaa kaloreita aivan vitullista vauhtia, huomaamatta. Joo. 600 kaloria kierros. Joo. Huomaamatta, et se tajus. Joo. Ja sulla on kiva koko ajan. Niin, joo, et se menee ihan sekunnissa. Mä laskin joskus paljon, mun pitää kävellä juoksumatolla tasaisella, että mä kulutan saman verran. Mm. Se oli joku vitun 3,5-4 tuntia. Joo. Mun pitäisi kävellä siitä, saatana, samassa paikassa. Että mä kuluttaisin saman verran. Mietin. Mä oon aina ollut vastaan kaikkea niin kuin tylsää aerobista. Miksi sä teet niin? Miksi jotkut menee... Porraskoneen kävelemään tunniksi, kun sä voit mennä tekemään jotakin vaan. Niin, pitäisi keksiä jo just joku. Pitäisi oikeasti keksiä. Niin. Niin kuin, siis melkein joka kaupungissa on niin kuin ulkoportaat. Sekin on niin kuin 1000 kertaa mielekkäämpää. On, ja sehän ei... Sä oot oikeasti niin kuin raitisesti ilmaa ja happea kaikki. En mä halua haistella jotain vitu salin kumimattoja. Niin, ja kun se salilla on muuten koko ajan, niin, niin. Saat, että meissä vielä kiva kävelee. Kiva tehdä muuta. Joo. Ei, kun meidän Suomen kesähän on, jos on kesädiettää, niin meillähän on vittusti mahdollisuuksia häsläillä tuolla kaiken näköistä, vaikka perkele padelia pelaamaan sitten. Mä et vaikka uimaan. Niin, siinä kuluu kaloria. Kyllä. Et eikä tunnu missään, ei tuu nivellekin vielä. Se on sitä tota, neattia se touhuu, mitä tässä tekee, mm. että ne on exercise active thermogenesis sanotaan. Mm. Se niin kuin kulutat vaan ylipäätänsä semmoisella yliheilumisella, mitä sä teet, mm. sitä kaloria sieltä. Ne, et, joka ei liity seuraavasti treenaamiseen, mutta kaikki, niin kuin, että me hissillä missään, että me rullaportat missään. Koko mm. päivän sä ajattelet asiat, että mä tein kaiken sillä lailla, että mm. vaikeimman kautta. Joo. Kaiken tekee. Ihan, ei istu pussipysäkillä, se mm. iso. Joo. Tämmöiset asiat. Joo. Kokonaiskulutus on merkittävästi korkeampi. Loppupeleissä kuitenkin, se on hassu. Sen takia ulkona saisi kulutettua vähän tehokkaammin ja mukavammin kaloreita kuin siellä saatana juoksumatalla. Jos nyt on pakko kuluttaa. Eikä se tunnu vastenmieliseltä? Ei, tuommoisella kelillä. Todellakaan. Mitä vittu, että vielä saavutetaan täällä? Saa aurinkoakin niin. Samalla ja kaikkea muuta. Niin lähdetään vaikka... Näkee ehkä ihmisikin. Ja. Ja meillähän on kesäloja ja paljon, mitä voi harrastaa kehorakentajatkin. Mm, kyllä. Kaikenneksi. Mutta kuitenkin, sä oot nyt sinne SMIin menossa ja tiesitkö, että siellä on ennätysmäärä taas porukka? Joo, mä näin kyllä joo. Joo. Suomalainen kehorakennus on hyvässä nosteessa. Miten sä oot mieltä siitä yleisestä tasosta, nyt kehenkään puuttumatta, että onko sinusta no, siis, parempaa vai huonompaa? Enemmän porukkaa, niin se luonnollisesti silloin, enemmän. Silloin kun mä rupesin seuraa kehorakennusta, niin siellä oli puukin mustoista ja kaikki. Eihän se nyt, ei se nyt sama ole. Ei olekaan. En mä tiedä, mitä on tapahtunut, mutta kyllä me kaikki kovaa reenataan, mutta ne jätkät oli oma luokkaisia ja hatun nosto, hei, mä pidän heitä kyllä ihan niin kuin. Onkohan se sen takia, että niin paljon porukkaa nyt tulee, että myös tulee niin paljon myös huonompia? Ja en niitä, mä sano. Niin, että ajautuu ne huippulahjakkaat enää lajiin. Niin. Onhan niitä tullut. Onko niinku, plus 90 kehorakennus, onko se niin muodikasta? Että haetaan niinku niin. Ari Kotsila, Kokkonen, Lukki tai muuta. Ei niitä kauheasti ole enää. No siis ensinnäkin sen saavuttaminen on äärimmäisen vaikea. Joo, se todellakin. 90 kehorakentaja on niissä painorajoissa sen saavuttaminen on ihan vitusti helpompaa kuin plus. Plus 100. Se on raskaan sarjan jätkä. Joo. Se, vaat, se on ihan eri, eri maailma. Joo. Plus 90 on, se on nykyään raskas, mutta eihän se ole. Ei, satanen on raskas siitä. Se on, ne on, se on ihan eri planeetalla se touhu raskaan sarjassa, se on F1. Joo, oh, kyllä. Niin, että sen takia varmaan tuo raskaan sarjan taso on mun mielestä tippunut aika rajusti. Mm, on. Et sit, ei kovin monta vuotta, kun oli Petteri Halmo, mm. Kille, Ovaskainen, mm. kaikki jökitti persessä ja säikellä lailla. Mutta toisaalta ei se ole kilpailuiden vika. Kaikki me parhaamme tehdään ja niin. Sinne saa kukaan vaan tulla. Tervetuloa. Ei, joo, joo. Että, mutta ootko sä karsintojen puolella Suomessa? Pitäisikö olla? Tällaisia kilpailuja. Mun mielestä niin kenenkään ei kuuluisi osallistua SM-kisoihin, että se on se ensimmäinen kilpailu. Ei kenenkään. Niin. Piste. Niin, että se, koska kysyn nyt oikeasti tuolla, että sä oot edes kerran käynyt toteamaan, että hei vittu, tämmöinen ihan päin helvetti. Niin kuin poseraukset, koska kyllähän se on niin kuin Suomessa se on huono. Se on se, mikä lakaa aina. Niin, joo. Et se esiintyminen on epävarmaa ja poseet on vähän sinne päin. Ja... Vapaa-ohjelma ei ole mietitty käytännössä yhtään.
on valittu vaan biisi ja sit koitetaan parhaan mukaan. Sillä sais tota, ehkä vähän laatuun nostettua, jos olisi karsittu. Mm. Että jengi joutuisi vähän, että perkele, jos mä pääsin läpi, niin mä pääsin hässämiin. Joo. Se oli ajoissa kunnossa. Joo. Ja myöskin katsojille, että kiva, että siellä on niinku kuusi kovaa, että sieltä on niinku sitten oikeasti karsittu semmoiset, ketkä ei ole antanut sitä panosta, mikä siihen hommaan kuuluu. Nyt tulee suokin koskeva kysymys. Okei. Okay. Mä oon nyt kilpailuja kattunut aika maan. Mun mielestä tässä on pieni ongelma siinä, että pitäisikö sun mielestä, mitä mä oon mieltä tätä, että vain ainoastaan Mastersien voittajat saa osallistua yleisöön. Koska nyt käy niin, että Mastersi vetää tuplana kaiken. Joo. Ja ne on, esimerkiksi Mastersi viimeinen on viimeinen yleisössä, se vetää kaksi kertaa kaiken. Mm. Joka kuluttaa aikaa, venyttää vähän kilpailua, plus tekee sitä vähän epätasasta. Joo. Pitäisikö olla niin, että Mastersin voittajat, sä voit ilmoittautua kumpaankin, mutta jos sä et voita, niin sä et pääse yleiseen. Tai kolme parasta pääsisi osallistumaan myös yleiseen, niin. Mutta mitaliko ulkopuolelta yleiseen et voi enää mennä? Mun mielestä voisi kuulostaa ihan hyvältä kyllä. Niin kuin ei kukaan. Tavallaan niin kuin, niin. Sä ei kukaan sen, mukaan kahta kertaa sieltä. Niin, sä katsot sen saakkelin vaan parin koko ajan uudestaan. Niin, se on sama. Yleisölle se on tylsä. Niin, se on tylsä, käytännössä tylsä. No. Ja koska se on vielä niin, että Mastersit käytännössä ei, ja nyt ymmärränkin, että he ei ole kaikista terävitä kärkeä. Mm. Ja he esittää sen kaksi kertaa, ja on lavalla kaksi kertaa. Mm. Vertaillaan esimerkiksi nyt sitten siellä Sinkkilään. Mm. Tai Sihvosen tasoisiin jätkiin. Mm. Et mitä järkeä siinä on oikeasti, kun jos sä et ole pärjännyt edes sillä Mastersissa? Niin. Niin mä ymmärrän, että se voittakolmikko olisi se, että niillä on legitti mahdollisuus yleisessä. Joo. Et voittajat Mastersissa voi olla mahdollisuus voittaa Joo. yleidenkin. Näitähän on käynyt. Nythän vissi onkin Mastersissa, itse asiassa on aika paljon porukkaa tänä vaan. Niin on niin. Mä katsoin, siellä on niinku... Siellä on kolme luokkaa, niin alle 80, alle 90 ja plus 90. Kyllä, ne kaikki on yleisessä heilumassa. Joo. Ja tota, näitä on käynyt, että Mastersin voittaja on voittanut myös yleisen sarjan. Joo. Et sen takia niitä pitää ehdostumista saada osallistua, mutta Mastersin viimeinen ei ole koskaan viimeistä parempi yleisessä. Mm. Ei. Ei juurikaan. Ei juurikaan. Eli sitten se yleisessä on tosi huono. Joo. Joku, niin, mun mielestä tuossa pitäisi tehdä jonkunnäköinen, mä tästä on sanonutkin, että... Että pitäisi tehdä jonkunnäköinen linjaus siihen, että se kilpailu ja suotta venys, jos Mastersin määrät lisääntyy, sitten se on ihan vitullinen ongelma jo. Mm. Joo. Me kaikki ikäännytään meitä Mastersiin, kun vaan niin kuin... Niin, joo. Ne vaan niin kuin lisääntyy. Joka vuosi tulee lisää, niin sitten voi olla 40 Mastersia, jotka käy kaksi kertaa lavalla, niin eihän siinä ole mitään järkeä. Kyllä siihen vaiheessa on niin kuin järkevää niin. Puuttua. Ja se olisi kilpailun kannaltakin mielenkiintoista, että Mastersin voittajat pääsisi yleiseen kokeilemaan, miten pärjää... nuorempien kanssa, joo. joka tekisi lajistavia mielenkiintoista. Vittu oli kova mestari 40. Joo, katsotaan, niin. miten pärjää yleisessä. Joo. Kakkoen, joo. helvetin hieno. Mutta kun se on sitä, että taas nuo tyypit tekee samat vaparit. Miksi niitä vertaillaan edes tuolla, kun ne ei pärjää yleisessä? Ne oli Mastersissa viimeinen, miksi sitä vertaillaan? Eikä nyt tarkoita, että kenenkään pitäisi jäädä sieltä pois, mutta mun mielestä Mastersit omanaan ja... Koska 50 Mastersien viimeinen ei kuulu yleiseen sarjaan mun mielestä. Niin. Ei kuulu, mun mielestä ei kuulu. Tai sitten päätetään, että mene sitten yleiseen pelkästään. Joo, niin. Niin, että jompikumpi, mutta niin. En tiedä. Monikohan on samaa mieltä tuosta. Mm. Varmaan hyvin moni, jotka siellä jo katsomus istuu. Piti just sanoa, että sitten kun se istutaan sen yleisössä, niin aika moni on samaa mieltä, että ei saatana. Joo. Tähän jatkuvaa. Joo, se, ja kun se vaparikin kaikkineen päivineen, kun se kuulutetaan sinne, tulee siihen, lähtee siitä, kuulutetaan seuraava. Se on useampi minuutti per ukko. On, on. Se ei ole vain niin, että se on 8-9 sekuntia siinä, vaan se on kaikki se häslääminen, kun se äijä vaihtuu ja tulee. Se venyy aika paljon se kilpailu ja kuitenkin rajallinen aika on, niin jos Mastersien määrä lisääntyy merkittävästi, niin jotakin on tehtävä. Mm. Tai sitten Mastersien oma päivä. Mm. Mm. Tai tytölle ja poille oma päivä. Joo. Sekin on mahdollista. Joo. Tosin ehkä nyt ei niin isolla ole tuo vaihde tuolla, että ne pystyisi sitä tekemään, mutta Jenkeissähän se on. Joo. On, on. Naisten oma päivä. Ja mun mielestä se on aika selkeä. Et se on selkeä. Erotellaan tollaan. Ja tota, taitaa mennä SM:ssä niin, että kuitenkin tyttöjen sarjat on ekana sitten poikkasta ja sitten mennään miehiin. Se ei mene sekaisin sentään. Että valokuvaatkin ihan pihalla, että vittu, ketä Joo. siellä nyt tuli. Velnäs, ei kun pikin, ei kun... Kyllä sä kuvaamaan tuut vielä. Tuntun. No niin, helvetti.
Tullaan jo sinne, me tullaan taas Puntarille sitten tekemään. Antti vähän tulee kanssa. Joo, me tullaan kummakin sinne. Joo, tein jonkun video, mä tuun sitten törkkiin sua kameralla siellä Puntarilla. Tulla vaan. Älä ihmettä. En todella. Sireeni tulee taas. Vaikka mä hirveästi jännittääkin sun seuraa. Niin jännittää. Mä yritän rentoutua. No, se ei nukkunut viimeinen yhtään. En sekuntia. Ei sekuntiakaan. Joo. No, me ei päästy kuvaamaan, kun mä lopetin kuvaamisen kokonaan. Ei. I'm done. Hei, nyt mun on pakko heittää tästä. Jenni yksi päivä sanoi, että yksi kuvaus olisi ihan sikakova. No mikä? Hän, Aileen Warnas, naissarjamurhaaja. Mieti vähän! Mä tuossa naureskeltiin, tiedätkö, pistolipiippu jonkun äijän suusia, tiedätkö, ihan hullu. No, ei, mutta sehän oli paksu kuin perkele. Joo, niin oli. Se olisi, mutta et, niin kuin, nauratti vaan toi Jenni Irä, että ei vitsi. Sekin miettii tuommoisia joskus. Sehän on kova leffa se Monsteri. Oh. Charlize Theron on. Hyvä suoritus. Joo, se otti aikamoista massaa. Saiko Oscarin muuten siitä? Mä en ole ihan varma. Joo, olisi kyllä oli. Kuulunut. Kyllä se oli meidän semmoinen muodonmuutos. Että... Joo. Joo, ei tota nyt. Tota, on kuule kellarissa, kuule kaikki alustat ja Octaboxit. I'm done. Toistaiseksi. No toistaiseksi joo. Kyllä mä sen kaivan vielä. Siihen voi sen viimeisen kuvan, että se on luvannut, että mä otan ne. Joo. Kun se lopettaa uransa, niin silloin mä kaivan pölyiset ja salamat. Mutta se ei ole vielä lähelläkään. Ei, se on toivottavasti ollut. Meneköhän siellä 2-1-kokkosa? No ei, se on ainoa vaihtoehto. Niin. Ei ole mitään muuta järkeä. Niin no, kyllähän me se ukko tiedetään, kyllähän se turpoisi raskaaseen isoon, mutta onko siinä järkeä? 2-1-kokkona on ihan ennen sarja. Niin, se on täynnä siihen. Toi pituus. Se on 96 jo. Joo. Se on täynnä siihen. Joo, se on niinku ihan. Se voi vaan tietotaan mennä sinne, se on maksimi siinä. Joo. Ja sä tulet olemaan se 95 kiloa. Joo. Raskas sarjalaiset on painanut, sä oot vähän pidempi. Vähän pidempi, mä oon 181. Joo, siinä on se pieni ongelma, että saattaa vähän näyttää hoikalta esimerkiksi Pikkalan vieressä. Mm-hmm. Jos Pikkala on sulla lyhyempi, eikö se ole kreippua? Joo, se on jotain. 15 senttiä ainakin. Jotain semmoista. Joo, ja se painaa 98-99 varmasti. Joo, jotain semmoista. Jos se on kunnossa. Yleensä raskas sarjalaiset on voittaneet 998-997, 107. Petteri on 107. Joo. Halmo oli 998, taisi olla Ovaskainen 99 jotain, 98 jotakin. Siellä vähän alta satkus ne on pyörinyt sillä massalla, mutta sä oot pidempi kuin ne kaikki on. Joo. Niin tota, mielenkiintoista nähdä nyt se sun suoritus, mutta se on ihan varmaa, että Jani tulee olemaan kire. Mm. Kire. Kire, varmasti. Joo, sä oot niin monta kertaa vetänyt sen niin änkyräksi, että se menee helpolla. Vittu, kyllä mun nälkä on. No, mutta siis se menee. Mutta siltä vaan, se kroppa suostuu siihen. Joo, se luovuttaa se rasva. Joo. Se ei pidä se, ja niin kuin mulla ei tuu mitään väsymyshöttöä. Mulla ei tuu mitään nestettä. Mm. Mutta se on, sulla on helvetin kiva dieto, tai jos se kiva voi olla sen takia, että sä tiedät, että se on poltettu jo monta kertaa, se palaa nykkiin. Joo. Jos vain jaksaa. Niin. Eikä se ole muuta kuin vaan tekee. Niin. Kun mietit sitä, että ei vittu, lähteekö tämä pois? Joo. Vittu, kaksi viikkoa aikaa. Miten mä saan tämän pois? Joo. Kyllä mä niin joka vuosi on stressannut vähemmän. Nyt mä oon stressannut kaikkea vähintään. No. Miten se syöpäkeissi on? Onko sitten on mitään? Se on tota... Siis, onko se selätetty? Siis siinä on toi viisi vuotta se tavallaan se seuranto. Kontrolli. Niin, sehän on ohi jo. Se oli 2017. Vittu, sitten on aikaa. Älä muuta. Sitten kuusi vuotta aikaa. Mitä? Joo. Ei jumala. Vanha juttu. Ei oikeasti. Tosi vanha. What? Mm-hmm. Niin se aika kuluu. Aika... Tuntuu, että se kuluu vaan nopeampaa koko ajan. Se tekee just. Hei, VTC:stä on 20 vuotta. Joo, älä. Eikä siitä ole paljon, kun me katsottiin se telkkarista, että mitä vittu täällä tapahtuu. Mä olin Wolfilla salilla, mä katsoin, mitä mikä leffa tuo pyörii. Joo. Ja siitä ei tullut mitään komplikaatiota enempää. Se oli sillä selvä. No se leikattiin yhteensä 3 kertaa. Se leikattiin ensin niin kuin paikallisesti ja niin kuin, että sitä pidettiin kystana. Joo. Sitten sieltä tuli patologi, että tuli... lausunto, että sehän on niin kuin pahalautunen syöpä. Se heti korjat, niin kuin uudestaan leikattiin isomman marginaalilla. Joo. Sitten sen jälkeen 30 kertaa sädehoitoa. Sitten se tehtiin, se ei, niin kuin, se ei ollut, se teki semmoisen hemotoomatasku, tai semmoisen, tiedätkö, keräsi nestet ja verta koko ajan, semmoinen kauhean patti, niin se leikattiin sitten vielä 3. kerran. Niin kuin korjausleikkauksena. Ja sen jälkeen kisaletti päälle ja meni kisaamaan. Miten he sädehoito teki? Sehän on monesti aika ikävä. Ei mun kasva siihen alueen yhtäkään karvaa ikinä. Eikä se ruskeutu. Vaatio se paikallisesti, ei sillä niin kuin, vai miten sytostaattihoidot vai mikä eikö siis, joo, ne pistää suone. Siis sä menet semmoisen laitteeseen vähän niin kuin, ei se nyt ihan solarmilaitetta ole, mutta tarkka alue, mihin ne särjettää sitä. Se kestää muutama minuutin. Aluksi ei tuntunut missään, mutta sanotaan, että mä olin joku 5 kertaa käynyt, niin mä huomasin, että vittu, mä oon ihan kuolemaväsynyt.
Tiedätkö, niin kuin ei, ei musta tullut mihinkään. No mietin niitä, jotka hiukset lähtee. Ja, joo, se, se sytostatti, joo, se, on, niin kuin, se on ihan järkyttävä. Joo, ne ja sitten kun sä et pysty syömään mitään, niin se oksettaa kaikki koko ajan, niin mieti sitä kuukausi. Joo, eli sulla on vaan paikallinen, nehän, nehän on ihan vittu haamuja, kun ne sen saa, mutta sit sen se vaatii jossakin tapauksessa. Sitten siinä oli, mulla tuli vaan niin kuin ongelma just sen kanssa, kun se leikattiin ja ruvettiin särettää melkein heti, niin sehän kato, ei se haava ikinä parane. Kato, kun se oli paskana, mulla kesti, mulla oli 5 vuotta siinä niin kuin avohaava. Ei kun siis 5 kuukautta, 5 vuotta. 5 kuukautta oli niin kuin avohaava, että sen tiiäks, piti vaihtaa tuommoisia mätiviä laastareja ja käydä suihkuun, se sattuisi aivan vitusti. Tiiäks. Niin se on haava. Se on haava. Sä menet niin suihkuun sen kanssa ja se kirvelee ihan oikeasti niin ihan sairaasti. Niin kirvelee, kun se on vettä. Joo, sitten vaan uusi laastari ja sitten pyörit tuo. Ja nytkö se on ok? Jätti jäljen tietenkin ihan kaikkea. Jäljen, mutta mä oon saanut reenattua ja rakennettu, se on aivan symmetrinen. Siis siinä on aluksi sellainen kolo ja mun hermotus oli ihan päin vittu ja tuo lapa ei toiminut kunnolla. Ja mut pikkuhiljaa nollapainoilla ja treenaa. Niin. Tuo on aikamoinen soturimeininki sulla ollut tuossa. Kyllä se pitää olla. Se on hienoa, kun toi meni noin. Että, tuossa on hirveät saumat saada asiat, että kaikki menee vitusti, se on pesäkkeitä. Miltä se tuntui silloin, että vittu olisi tää lähettänyt jotakin tuonne Haimaan? Tai? Mä en edes antanut itselleni semmoista vaihtoehtoa. Sanoa, että ajatellut olisi kukaan sitä. Mä ajattelin vaan, että nyt nämä hoidot ja ei mitään. Mä, siis enemmän ollut töistäkään pois kuin 5 työpäivää. Niin. Niin kun sä otat sen asenteen, nyt, niin kun, että mä en aio pysähtyä, niin en mä pysähdy. Ja mon, paljonkohan sillä on, jos mennään tämmöistä maailmankaikkeutta katsomaan, paljonko sillä on ollut merkitystä, että sä et antanut periksi sille asialle, estääkö se joskus ihmisessä, ettei tuukkaa? Tiedätkö, kun... Kyllä kova pää on. Tiedätkö, kun pää on kova, niin kyllä kroppa seuraa perässä. Mieti, mä oon aina uskonut siihen. Mieti, kuinka paljon aivot, kun ne heittää voltit. Tässä toisessa podcastissa viittasin tuohon Selsokkiin. Niin. Kun psyyke menee sekaisin, sun tulee motorisia häiriöitä. Mm. Niin paljonko sellainen psyykkeellä on vaikutus myös sairauksiin? Mm. Et sä et saakka, kun sä, tiedätkö, kun sä, et kuinka itse sukkestilla voi saada aikaa huonoa? Stressihormonit ja huonomma olo. Ja, että sä uskot jotenkin, että mulla olisi huonosti, niin sulla on huonosti sen. On, on. Siis aivot säätelee kaikkea. En mä nyt usko, että sillä nyt on estetty etäpesäkkeitä, mutta kuitenkin ei, varmasti ei paranemista kehittää. Mutta just positiivinen kiirtää ajattelu ja just semmoinen, että en mä tähän kuole. En mä luovuta. Ja stressihormonin katapolista. Ei se ainakaan auta sitä asiaa. Ei todellakaan. Ei. Niin. Että semmoinen normaali positiivinen ajattelu anabolista ihmiselle. Että se tekee paremman olon henkisesti ja fyysisesti myös sitä kautta. Joo. No Piru sentään. Onko Jenni päällä vielä tuo meidän iPhone? Kestää Apple, kestää ikuisesti. 63% nyt se on varmaan ehkä 43. Niin, saattaa olla. Onnistuttiin, kukaan ei varmaan valita tuosta kuvasta, koska se on varmaan ihan hyvä. Mm. Tota, plus nyt siinä on tupla ääni, niin mä pystyn synkkaan tämän sekunnissa. No niin. Koska mä kuulen tuolta ja täältä ääni. Joo. Ja jos huonosti käy, niin mä otan ton pelkästään ääni. Mm-hmm. Ei mitään. Olikohan tää tässä? Me nähdään sitten kuule Tampereella. Sieltä nähdään, joo. Viimeistään. Mä otin joku hämärä hotellin Pirkkalasta, uninen hotelli. Meidän olisi hyvin unta ainakin. Joo, mä ajattelin, että saisi hyvin unta, kun oli vähän hintsusti ja otsui. Nyt jo. Mä en ole kato mittaa. Joo, mä niin tota... Mä 150 maksan mistään vitun kumuluksesta Tampereen. Joo. Saatana oli Tokioskin halvemmalla. Mm. Niin mä ajattelin jostakin Pirkkalasta, että se on lähempänä sitä messuhallia. Joo. Niin tota... Näytti tosi hämärältä. Oliko se halpa? Se on 85€. No, oli. Niin ja se teki hämärä. Sitten mä rupesin sen jälkeen, mä olin ottanut sen, onko tässä vitu vessaa? Miksi tämä on halva? Yhteisvessa ei. Joo, sitten mä katsoin sen kuvan, niin se näyttää siltä, että se niinku tuli mieleen psykoelokuva. Joo. Et mä en tiedä, että jos ei mua näy puntarilla niin, tai kisapäivällä, niin I'm gone. Mä tiedän, että sun kohtalous. Niin, sä tiedät, mistä etsiä. Joo. Jämiä. Joo, muistikortti jäänyt miehestä vai mitään muuta. Lippalakki löytyy alta. Lippalakki löytyy, joo. Lippalakki muistikortti, voidaan todistaa, että on mies käynyt paikalla. Me nähdään siellä sitten, niin mä tuun sitten siellä puntareilta kaivamaan sut sieltä. Joo. Sut ja monet muut sieltä yitsimään ja muistat taas hymyillä kameraan. Kyllä muista. Joo, kun voitat, niin mä nousin aina seisoon, niin sä tiedät, kun mä nousen. Niin. Mä hymyilen ja mä voin ehkä vähän itkeäkin, jos mä ne oikein hyvin. No okei, vedä semmoinen teatraalinen itku, että mä saan semmoisen kuvan. Ei, yrität oikein. Tiedätkö, kun se itku, kun tulee, niin tiedätkö, sitä ei pystyisi pidättämään, se aito. Tiedätkö se helpotus? No, mä pistän sarjalla kuvaan. Pistä. Joo.
Kuitenkin vaikka se tulee se itku, niin kuitenkin vähän jännitä samalla vähän lihaksi. Mä yritän. Joo. Ei ole ihan semmoinen löysä näköinen. Joo, ettei se vatsa lähtee. Koetat kuitenkin vähän. Joo, tässä on Masters voittaja ihan parkuva. Joo, niin koetat vähän tätä sillä lailla. Joo, kyllä. Mutta eiköhän tämä ollut tässä. Joo, ja kiitoksia. Tota, hirveästi tsemppiä viimeiseen kahteen ja melkein puolen kuukauteen. 9 viikkoa. Vähän alle. Tänään keskiviikko. 2 kuukautta, 1 viikko. Joo. Niin, sä haet sieltä mitalin, ainakin Mastersista, että sä haet myös mitalin yleisestä. Se, minkä värinen se on. Mm. Se jää nähtäväksi. Joo. Toivotaan Janille kultaa silti. Seuraavaksi tulee sitten, en sano kuka tulee, koska mä en paljasta kuva jäsenille. Kiitos näkemiin. Kiitoksia.